No tämmöstä hyvää latua ja no näitä nimiä ei tiedä, mutta tuntureilla. Ai säkin oot siellä, koska jos sulla on noin sukset, ai kiva nähdä. Ja tuolla on yksi puu ja nyt vauhtia. Näin hyvä täällä on hiihtää. Tota mä otan, näin upeat maisemat. Ja aurinko paistaa. Ja lukki tänään. Tulee 30 kilometriä. Voi tulla enemmän.